Vuonna 1985 tämä oli lähestulkoon mun sisääntulorooli Vaasan kaupunginteatteriin. Näyttelin tosiaan tässä tätä seremoniamestari Rocky Graavoa nuorena poikana, 25-vuotiaana. Aivan mielettömän hienoa. Mä ihastuin ja rakastuin tähän näytelmään silloin jo. Ja nyt pääsee sitten tuonne katsomon puolelle toteuttamaan tätä. Aika ajoin loppuaikoina, niin mä olen ohjannut tätä hiljaa mielessä. On tullut jotain musiikkia, joka on inspiroinut mua tähän takaisin tämän pariin. Ja sitten kun mä oon tällä teatterilla maininnut joskus, että tämän mä haluaisin ohjata. Ja viime syksynä kun kysyttiin, niin päätin, että nyt on tullut aika. Elämme vuotta 2020.